niin sieltä tuli sellainen aika hysteerinen nainen. Mun mieleenpainuvin tarina on ollut se, kun mä oon tehnyt vuosia sitten huoltoa ja tuli vikakeikka sellaiselle asuintalohissille, joka oli kiireellinen, mikä on outoa, koska yleensä tuolla asuintalohissit niin ne ei ole niin kiireellisiä. Pääsin kohteen pihalle, niin sieltä tuli sellainen aika hysteerinen nainen. Hän alkoi kertomaan, että hän on juuri lähtemässä hakemaan miestään, koska hänen miehensä on ollut sydänleikkauksessa, niin hän ei pysty mitenkään kävellä sitä sinne 3. kerrokseen sydänleikkauksen jälkeen. Mä sitten sanoin vaan, että hissi toimii, kun sä tuut takas. Siellä oli lukko jumissa, niin se oli hieman hankalaa saada se lukko auki sieltä. Mulla meni ehkä noin 45 minuuttia siihen, kun mä tein sen työn. Meni tunti siitä, kun mä olin lähtenyt, sieltä tuli soitto asiakaspalvelusta. Sieltä soitti rouva, hän oli kuulemma liikuttunut siellä ja oli hyvin kiitollinen, että mä sain sen hissin toimimaan, että hänen miehensä pääsi sinne asuntoon ilman, että joutui kiipeä rappusiin. Niin se on sellainen, mikä on jäänyt mulla mieleen näiden kaikkien vuosien jälkeen.